Moi, Kedei. Terveiset Aucklandista, Uudesta-Seelannista. Olen Ella Gustafsson, kansainvälinen maailmanmatkaaja ja kokenut koulutusalan ammattilainen. Olen innostava moniosaaja, joka ymmärtää opiskelijarekrytoinnin ja korkeakoulumarkkinoinnin salat. Tiedän, miten erilaisten sidosryhmien kanssa toimitaan onnistuneesti. Potentiaaliset opiskelijat, heidän vanhempansa, yhteistyökumppanit, yliopiston henkilökunta. Ella hoitaa. Osaan vakuuttaa ja vaikuttaa. Tiedän, milloin olla rento ja milloin virallinen. Olen myös nopea liikkeissäni. Työntekijänä olen itsenäinen, vaativa, kurinalainen ja pitkäjänteinen. Mulla on laaja verkosto koulutusalalla, niin kotimaassa kuin ulkomailla. Olen opiskellut Turun yliopistossa mediatutkimusta, joten tiedän, miten median kanssa toimitaan, ja verkostooni kuuluu myös paljon toimittajia. Olen myyntihenkinen humanisti, joten pystyn samaan aikaan ajattelemaan kaupallisesti ja toisaalta lumoamaan kaikki positiivisella energiallani. Harri Suomisen ja Tuomas Kauppisen kanssa kasvatimme Asia Exchangeista kansainvälisen menestystarinan. Näen Edunationissa valtavasti potentiaalia, joten toivottavasti tehdään töitä yhdessä jatkossakin.